Moikka, mä oon Holly. Ja moi, mä oon Dolly. Ja me siis kuvataan nyt näitä videoita meidän nukeista ja todella kokeneita olemme me. Tämän vuoden alussa aloitettiin vasta tämmönen niinku Ever After High Keräily. Niin, ja me ei ole vielä mitään semmosia maailman kokeneimpia, et älkää odottako liikoja. Ja nyt aloitetaan esittelemällä nämä meidän nuket. Ja aloitetaan tästä mun nukesta, eli mä oon siis tää on mun ihan ainut nukke ja ensimmäinen nukke. Vähän sivuun, mutta mitä väliä. Joo. Niin, se on siis Ever After High nukke ja mallilta Briar Beauty. Ja mä sanoin sitä ihan vaan Biancaksi, koska mä halusin keksiä sille jonkun mun nimen, koska Briar Google-kääntäjässä tarkoittaa briaaripiippua. Ja briaaripiippu siis tarkoittaa sitä semmoista vanhan ajan piippua, mikä esimerkiksi Sherlock Holmesella on. Ja sen takia halusin uuden nimen ja tää on mun mielestä tosi kiva ja ostin tän 22. päivä tai 22. Ollaan kieliopillisia. Niin päivä huhtikuuta 2015, eli siitä on noin 4 päivää keskiviikkoiltana ostin tämän. Ja täällä ei siis ole mitään erikoisvaatteita vielä mitään, koska se on niin uusi. Ja seuraava nukke on siis Hollyn nukke. Joo. Ja mä ostin tän 16. helmikuuta 2015 myös. Ja tää on malliltaan Applewhite ja tän nimi on Ali. Täällä ei myöskään ole mitään ihmeellistä, mutta täällä on mun Monster High nuken vaatteita päällä just tällä hetkellä. Niin, ja sitä Monster Highta on kustomoidamassa ja siitä tuli aika pelottavan näköinen, mutta eipä siitä sen enempää. Joo, voidaan näyttää se joskus, jos joku sitä vaatii. Ja sitten tässä on mun ensimmäinen Ever After High nukke. Ja tän nimi on Raven Queen, siis malliltaan, mutta tän nimi on nykyisin Jenny. Ja mä ostin tän 16. tammikuuta 2015. Ja tälläkään ei ole mitään muuta kuin normaalit vaatteensa, mitä tuli tämän pakkauksen mukana. Eikä siinä sit muuta. Kustomoitu ei ole ketään näistä nukeista vielä. Joo. Paitsi sitten Alia. Niin sillä on vähän, niin, hiukset on vähän leikattu. Niin siellä oli ne kiharat. Ja älkää nyt todellakaan luulko, että me ollaan mitään siskoksia. Me ollaan vaan maailman parhaat kaverit. Ja Raveninkin nimi on sitä varten muutettu, että Raven tarkoittaa korppia. Ja me tajuttiin se vasta aika myöhään tässä kuussa alussa. Niin sit me oltiin silleen, joo korppikuningatar ei ehkä ole ihan maailman paras nimi. Ja omenavalkoinen, voi hyvä ihme oikeesti. Sen takia siis näillä on nyt uudet nimet ja tässä tää sit oli meidän ensimmäinen video. Jep, ja jos haluatte jotain erikoisvideota tai jotain, kertokaa mitä aiheet vois olla, niin laittakaa kommiin. Kiitos! Heippa!